Onko täällä joku? Onko täällä joku? Jeesus on englanti. Moro! Mansikoita kasvaa mansikkaniityllä. Niityllä. Aluksi ne ovat vihreitä. Vihreitä. Myös miehellä on mansikka. Alavatsan alapuolella. Jop. Jeesus! Jeesus! Jeesus on englanti. Ja? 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 Siihen kuuluu lyhyt tai pitkä varsi. Mansikoita myydään toreilla. Toreilla. Mansikkaa voi myös käyttää väärin. Mansik. Mansik. Tai laittaa myyntiin. Ja? Jeesus! Jeesus! Jeesus on englanti. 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 Ja? Voit myös ostaa mansikka-aiheisia kirjoja. Arkirealismi. Tuo, joka niin usein unohtuu esimerkiksi hetkellä, jolloin kauniin naisen purppuravakina tärisee kasvojesi edessä. Niin silloin ei pidä poistua ja sanoa, että lähden nyt. On aamukakon aika. Täplähaaroissa on sana muiden joukossa. Haiseni Jaffalle. Nuolen sotilaita peräaukon ympäriltä. Päivää. Roskioten pempustani, lihat irti jaloistani, nuolet kuuluta oravaa, katso taivaan otavaa. Voitsimme nusse hullaakolla, heitellä toisemme maljakoilla. Katson sinua, ajattelen kattaa suustani, roikkuu ruskea sakkaa. Verisuonet pollottaa, joka paikkaa kollottaa. Minä puhkin harojasi, minä hieron rintojasi, hakkaan sinun hauasi, potkin sinun. Tunnen tottini viidakkoon, sulla on kulmeni laatikkoon. Verisuonet pullottaa, joka paikkaa kollottaa. No niin, lapset. Tervetuloa Alahärmän musiikkileikkikoulun ensimmäiselle oppitunnille. Ottakaa triangeli oikeaan käteen ja soittakaa A-molli. Haista paska! Haista paska!